Korpiforest ja taukotorstai, tässä tervehdys. Lomakausi kuumimmillaan. Osa meistä on lomalla, osalla se on vasta edessä. Ja osa on jo palannut töihin. Sellaisen ajatuksen, kun halusin kuitenkin niin kuin, tässä jakaa, mistä mä oon aikaisemminkin puhunut, on tämä paikkasidonnaisuus. Meillä on aivoissa niin kuin hyvin vahva tämmöinen niin kuin, paikkakoodi, eli paikkaan niin kuin orientoituminen. Ja ne paikat toimii tämmöisen niin kuin, vähän niin kuin muistiavaimina meille. Ja nyt kun me ollaan ollut paljon niin kuin etänä töissä, todennäköisesti aika paljon niin kuin kotona moni meistä, niin siellä helposti aktivoituu nämä työasiat. Niin jos sulla on mahdollista, kun sä aloitat sun lomas, niin lähde johonkin muualle vähäksi aikaa. Niin sä pääset siihen lomamoodiin paljon helpommin niin kuin mukaan, kun sä oot jossain muualla, missä se ei aina niin kuin aktivoidu nämä niin kuin työasiat. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää lumaa niille, jotka ootte ja te, ketkä ootte duunissa, niin palauttavan rentouttavaa työpäivää. Kiitos, moi, Korpiforest kiittää.